Rakkaat TV7 katsojat, kun rukoilin tämän uuden vuoden puheeseeni otsikkoa ja sisältöä, sain henkeeni ymmärryksen, että puhus samasta asiasta, mistä profeetta Jesaja ensimmäisen kirjansa alussa puhuu. Mutta kirjoita Israelin paikalle Suomi, joten sanoma kohdistuu Suomen kansalle. Ja otsikoisi se, Suomi on luopunut Herrasta. Vaikka Suomessa on vielä piskuinen joukko kristittyjä, jotka etsivät Herran kasvoja ja kulkevat rukoillen, kuitenkin valtaenemmistö kansastamme on luopunut Herrasta. Jeesus Kristus ei ole heidän sydämensä Herra. Jos parannusta syntielämästä ei tehdä, Jumalan siunaava käsi ei ole enää Suomen kansan päällä. Ja jos siunaus poistuu, tilalle tulee kirous. Sen seuraukset voivat olla todellakin kohtalokkaita. Talvisodan alkaessa Suomi oli suuressa hädässä, mutta Suomen kansa, presidenttimme Kyösti Kallion johdolla, kääntyi auttavan Jumalan puoleen. Kansamme polvistui rukoilemaan ja turvautui Jumalan huolenpitoon ja varjelukseen. Jumala siunasi kansaamme itsenäisyyden säilymisellä. Luin tuoreen uutiskirjoituksen, jossa kerrottiin, että puolet suomalaisista ei ole koskaan avannut Raamattua. Ja tiedetään, että Raamatun avaaminen ja pintapuolinen lukeminen silloin tällöin ei tuo ihmiselle todellista apua. Hän ei saa vastausta elämänsä tärkeimpiin kysymyksiin. Luen edellä viittaamastani Jesajan kirjan ensimmäisestä luvusta jakeet 2-4. Kuulkaa taivaat ja kuulkaa maa, sillä Herra puhuu. Minä kasvatin lapsia, sain heidät suuriksi, mutta he luopuivat minusta. Härkä tuntee omistajansa ja aasi isäntänsä seimen, mutta Suomi ei tunne, minun kansani ei ymmärrä. Voi syntistä sukua, jota syyllisyys raskaana painaa. Kelvottomia lapsia. He ovat hylänneet Herran, pitäneet Israelin pyhää pilkkanaan. He ovat kääntyneet pois. Mutta Jumala ei suuressa armossaan hylkää ketään, vaan hän odottaa meiltä Suomen maassa asuvilta parannuksen tekoa. Tämä tuleekin ilmi saman luvun jakeissa 18-20. Tulkaa, käykäämme oikeutta keskenämme, sanoo Herra. Vaikka teidän syntinne ovat verenpunaiset, ne tulevat lumivalkeiksi. Vaikka ne ovat purppuran väriset, ne tulevat villan valkoisiksi. Jeesus ollessaan maan päällä näki, miten Israelin kansan syntielämä ja luopumus ilmenivät yhteiskunnassa. Sama on nähtävissä myös Suomen kansan tämän päivän elämässä. Luen nyt kappaleen David Wilkersonin rukouskirjasta. Tämän opetuksen otsikko kuuluu Uskonnollisten varkaiden luola. Johanneksen evankeliumin toisen luvun jakeissa 13-15 kuvataan Jeesuksen reagointia, kun pyhiä paikkoja saastutettiin. Tässä voimmekin nähdä yhtäläisyyksiä joulun ajan menoon myös Suomessa. Pääsiäisjuhlan aikaan Jeesus lähti Jerusalemiin ja meni temppeliin. Jeesus kauhistui, kun näki kauppiaiden vallanneen Jumalan huoneen. Hän odotti astuvansa rukouksen huoneeseen, mutta löysikin uskonnollisten tuotteiden kaupittelua, esittelyä ja myyntiä. Myyntipöytiä oli pystytetty joka puolelle Jumalan huonetta. Kaikkialla kaupiteltiin ja myytiin lampaita, härkiä, kyyhkysiä, suitsukkeita ja muita uskonnollisiin tarkoituksiin käytettyjä tuotteita. Kovaäänisin melu syntyi rahan vaihtaessa omistajaa. Rahan, jota tehtiin Jumalan ja uskonnon varjolla. Sillä välin uskonnolliset johtajat laskeskelivat voittojaan. Voi sitä touhukkuutta. Jumalan miehistä oli tullut uskonnollisten tuotteiden kaupustelijoita,
jotka pyrkivät kaiken keinoin lisäämään kauppatavaransa menekkiä. Yhtäkkiä Herramme syöksyi temppelin läpi ruoska kädessään. Hän kumosi tavaraa notkuvat pöydät ja ajoi hajalleen helppoheikit ja kaupustelijat. Kristus jylisi: ulos isäni talosta. Olette saastuttaneet tämän pyhän paikan muuttaessanne rukouksen huoneen markkinapaikaksi. Se oli hänen palvelutyönsä tuskallisimpia hetkiä. Jeesus ei voinut katsella vain vierestä ja antaa isänsä huoneen muuttua uskonnollisten varkaiden luolaksi. Olemmeko me valmiit tulemaan osallisiksi Kristuksen kärsimyksistä tällä alueella? Jaammeko hänen tuskansa, kun näemme Jumalan huoneen joutuneen jälleen kauppamiesten käsiin? Saako evankeliumin kauhistuttava kaupallistuminen meidät nykypäivän ihmiset tyrmistymään? Tunnemmeko hänen vihansa, kun näemme uskonnosta tehtävän halpaa kauppatavaraa ja lakkaamme kannattamasta sellaista toimintaa? Tunnemmeko hänen tuskansa niin, että sanoudemme irti toimijoista, joiden ainoa tavoite on tehdä vain rahaa? Pystymmekö jakamaan hänen kärsimyksensä niin, että nousemme vastustamaan niitä, jotka pyrkivät muuttamaan Jumalan huoneen teatteriksi tai viihdekeskukseksi? Pystymmekö murehtimaan Jeesuksen nimissä tapahtuvaa keinottelua? Pystymmekö kääntämään katseemme takaisin ristiin? Paavali sanoo Filippiläiskirjeen 3. luvun jakeissa 18-21. Sillä monet, joista olen usein teille sanonut ja nyt aivan itkien sanon, vaeltavat Kristuksen ristin vihollisina. Heidän loppunsa on kadotus, vatsa on heidän jumalansa ja häpeä heidän kunniansa ja maallisiin on heidän mielensä. Mutta meidän yhteiskuntamme on taivaissa ja siellä me myös odotamme Herraa Jeesusta Kristusta vapahtajaksi. Hän muuttaa meidän alennustilassa olevan ruumiimme kirkkautensa ruumiin kaltaiseksi sillä voimallaan, jolla hän kykenee alistamaan kaiken valtaansa. Kun kansakunta kääntyy Herran puoleen ja tekee parannusta, mitä Jumala sanassa on lupaa tehdä. Kun tätä rukoilin, Jumala antoi 2 sanan paikkaa. Ensimmäinen psalmi 21. jakeet 14-17. Oi, jospa minun kansani kuulisi minua ja Israel vaeltaisi minun teitäni. Silloin minä hetkessä kukistaisin sen viholliset ja kääntäisin käteni sen ahdistajia vastaan. Ne, jotka Herraa vihaavat, matelisivat hänen edessään. Tämä olisi heidän osansa ikuisesti. Mutta kansaansa hän ruokkisi parhaalla vehnällä. Minä ravitsen sinut hunajalla kalliosta. Toinen psalmi 147, jakeet 11-14. Herra mieltyy niihin, jotka häntä pelkäävät, niihin, jotka panevat toivonsa hänen armoonsa. Kiitä Herraa Jerusalem, ylistä Jumalaasi Sion, sillä hän tekee lujiksi porttiesi salvat. Hän siunaa sinun lapsesi keskelläsi, hän antaa rauhan rajoillesi, ravitsee sinut parhaalla vehnällä. Raamattu puhuu Jumalan mielenmukaisesta murheesta. Tästä Raamattu sanoo seuraavan 2. korinttolaiskirjeen 7. luvussa. Jumalan mielenmukainen murhe näet saa aikaan parannuksen, joka koituu pelastukseksi ja jota ei tarvitse katua. Maailman murhe sen sijaan tuottaa kuoleman. Mitä meidän siis tulisi tehdä? Raamattu kehottaa meitä rukoilemaan kaikkien ihmisten puolesta. 1. kirje Timoteukselle, 2. luku, jakeet 1-5. Kehotan siis ennen kaikkea anomaan, rukoilemaan, pitämään esirukouksia ja kiittämään kaikkien ihmisten puolesta,
kuninkaiden ja kaikkien vallanpitäjien puolesta, että saisimme viettää rauhallista ja hiljaista elämää kaikin tavoin hurskaasti ja kunniallisesti. Se on hyvää ja mieluista Jumalalle, meidän pelastajallemme, joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Jumala on yksi, yksi on myös välittäjä Jumalan ja ihmisten välillä, ihminen Kristus Jeesus. Mitä kaikkea näemme maailmassa juuri nyt ympärillämme? Maailmamme on täynnä vihollisuuksia. Venäjän hyökkäys Ukrainaan on kuin avoin haava Euroopassa. Kärsimysten mittaa emme osaa arvioida. Alkaneen talven pakolaisaallon suuruutta emme osaa laskea, emmekä siihen riittävästi osaa varustautua. Tiedämme, että nälkä, vilu ja kaikkinainen pelko lisäävät ihmisten ahdistusta. Puute ruuasta ja kaikesta elämiseen kuuluvasta tuo epätoivoa. Sodan ihmisuhrit tuovat valtavaa surua ja suunnatonta kaipausta. Eivätkä nämä seuraukset rajoitu pelkästään sodan osapuoliin, vaan välillisesti koko Eurooppaan ja joiltakin osin jopa koko maailmaan. Juuri tällä hetkellä tilanne Ukrainassa on katastrofaalinen. Ihmiset ovat siellä vailla sähköä, lämpöä ja juomavettä ja ruokaa. Avulle on valtaisa tarve. Sairaalat tarvitsevat apua. Herra, armahda Ukrainaa. Toinen suuri Jumalan mielen mukainen murhe on ajassamme nyt jo nähtävissä oleva antikristillisen henkivallan aktivoituminen. Vihollinen hyökkää valheen kaikella voimalla ja tuo monenlaista eksytystä. Tästä esimerkkeinä on niin sanottu globalisaatio ja uusi maailmanjärjestys. Maailma on menossa Raamatussa kuvattuun lopun aikaan. Elämme siis nyt aikaa, jolloin uusi maailmanjärjestys on keskittämässä valtaa kaikilla elämän alueilla, politiikassa, taloudessa ja uskonnossa. Kansallisvaltioiden demokraattista päätösvaltaa murennetaan. Myös Raamatun arvovalta yritetään kokonaan poistaa ja vaarana on, että jopa Jeesukseen uskominen kielletään. Tilalle pyritään tuomaan niin sanottu maailmanuskonto, joka on sekoitus eri uskonnoista. Kristittyjen vainot lisääntyvät. Koko maailman hallintavalta keskitetään niin sanotun eliittijoukolle. Tapahtuu kaikki se paha, mistä Raamatussa lopun ajoista kerrotaan. Nyt on jo saatettu sellaiset antikristilliset voimat liikkeelle, jotka eivät säästä ketään. Tätä viestiä eivät kuitenkaan maailmanmieliset ihmiset ymmärrä. Mutta rohkaisu antaa Jumalan sana. Hän tulee puuttumaan kansojen elämään. Jumalalla on oma maailmanjärjestys ja se astuu voimaan silloin, kun sen aika on. Jeesus varoittaa meitä luopumuksesta. Luen hebrealaiskirjeen 12. luvusta jakeista 25-29. Katsokaa, ette te torju luotanne häntä, joka puhuu. Jos kerran isät eivät pääse pakoon torjuessaan luotaan hänet, joka ilmoitti Jumalan tahdon maan päällä, vielä vähemmän pääsemme pakoon me, jos käännymme pois hänestä, joka ilmoittaa sen taivaista. Silloin hänen äänensä sai maan vapisemaan, mutta nyt hän on luvannut. Vielä kerran minä järisytän maan, enkä vain sitä, vaan taivaankin. Tuo vielä kerran osoittaa, että ne, jotka järkkyvät, tulevat muuttumaan, koska ne ovat luotuja, jotta pysyisivät ne, jotka eivät järky. Koska me saamme valtakunnan, joka ei järky, olkaamme kiitollisia ja palvelkaamme Jumalaa hänen mielensä mukaisesti, kunnioittain ja peläten, sillä meidän Jumalamme on kuluttavainen tuli. Kaikissa tilanteissa meidän on hyvä tietää, että meidän Jumalamme on hyvä Jumala. Hänen hyvyytensä vetää meitä parannuksen tekoon, ja kun me lähestymme Jumalaa, hän lähestyy meitä, ja lähestyessään meitä hänen pyhyytensä herättää
meissä synnin tunnon. Ja me tahdomme tunnustaa syntimme ja pyytää niitä anteeksi. Jumalan sanassa on lupa antaa synnit katuvalle anteeksi ja hän ottaa meidät omiksi lapsikseen. Tämä on evankeliumin valtava ilosanoma. Sielun viholliselta on aseet otettu pois. Ja tämä kaikki on mahdollista vain, koska Jeesus ristin kuolemallaan sovitti koko maailman synnit. On valtava etuoikeus saada syntyä maahan, jossa on mahdollisuus ja lupa kuulla evankeliumia, elää sitä todeksi ja tulla pelastusvarmuuteen. Ja vaikka nyt pimeyden voimat raivoavat, antaa meille sisäisen rauhan tämä Jeesuksen antama lupaus. Luukas 21:25-28. Auringossa ja kuussa ja tähdissä on merkkejä ja maan päällä on kansoilla ahdistus ja epätoivo, kun meri ja aallo pauhaavat. Ihmiset menehtyvät pelätessään ja odottaessaan sitä, mikä kohtaa maan piiriä, sillä taivaiden voimat järkkyvät. Silloin he näkevät ihmisen pojan tulevan pilvessä, suuressa voimassaan ja kirkkaudessaan. Kun nämä alkavat tapahtua, rohkaiskaa mielenne ja nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne on lähellä. Sinun on hyvä ymmärtää jo tänään, että jos olet antanut elämäsi Jeesukselle, sinulta on jo otettu pois pelko, sillä Jumala pitää huolen omistaan. Tämä on se evankeliumin antama kertakaikkisen hyvä sanoma, sillä Jeesuksen uskovalla ei ole mitään hätää. Hänellä on kutsu ja johdatus Karitsan hääaterialle, ja minkä lupauksen hän meille antaakaan. Minä johdatan heitä, kun he kulkevat rukoillen. Minä vien heidät vesivirroille tasaista tietä, jolla he eivät kompastu. Minä tiedän lunastajani elävän. Viimeisenä hän on seisova multien päällä, Job 19:25. Luen lopuksi minulle lähetetyn tuoreen rohkaisevan profetian Suomen miehille. Tämä profetia olen saanut 30.11. henkilöltä, joka rukoili sitä poikansa kanssa 10 vuotta. Ja hän sai tämän profetian ja hän sai myöskin kehotuksen lähettää se minulle ja niinpä minä sen luen tässä nyt. Suomen miehet, veljet murtavassa rukouksessa, olkaa valmiit, teidän päällenne puetaan voima korkeudesta, rukouksen henki. Te saatte niittää suuren sadon. Minä vuodatan päällenne rukouksen hengen, parannuksen teon hengen, voiman hengen, Jumalan tuntemisen hengen, rohkeuden hengen. Puhaltakaa pasuunaan. Jumalan tuli tulee yllenne. Olkaa valmiit. Napisijat eivät saa mitään. Tulee suuri sato. Olkaa nöyriä, rakastakaa toisianne puhtaasta sydämestä. Tukekaa toisianne, auttakaa toisianne, herättäkää Suomi rukoilemaan. Anokaa, niin nyt teille annetaan. Etsikää minua puhtaalla sydämellä. Valittakaa eteisen ja alttarin välillä tämän maan syntejä. Puhukaa toisillenne rakkaudellisesti. Tämä henki vuodetaan puhtaisiin sydämiin. Puhtaisiin astioihin. Miehet, veljet, olkaa valmiita. Saarnatkaa sanaa puhtaasti. Mitään pois jättämättä. Minun hengelläni, sanoo Herra Sebaot, tuli tulee yllenne. Teidän tulee rakastaa toisianne. Olla esimerkkejä. Puhdistautukaa. Pyhittäytykää. Antakaa anteeksi toinen toisellenne. Niin kuin minäkin olen teille antanut. Niin tekin antakaa. Minä tulen kuin padottu virta voimalla. Pato murtuu henkeni voimasta. Saatte maistaa Herran hyvyyttä. Haavanne paranee. Alennustilanne otetaan pois. Etsikää minua kaikesta sydämestänne. Suomen miehet, minä täytän kaipauksenne. Minä vastaan rukouksiinne. Olkaa valmiit. Te saatte niittää suuren sadon. Aamen, aamen. Minä tulen pian.
olkaa valmiit, puhaltakaa pasuunaan, kuuluttakaa. Miika 2.13 sanoi näin. Tuli kun pyysin vahvistusta. Korvissani alkoi soida Hilja Aaltosen laulusta säkeistö. Tämä siunaus armona annetaan, omat voimat on turhuutta roskaa vaan. Kiinnitä katseesi vuoreen voittoisaan, katso Kolkatan kukkulaan. Sitten kuului kirkossa laulettavaa kunnia, halleluja, halleluja, halleluja. Tämä profetia oli itselleni ja pojalleni Samuelille valtava rohkaisu, jota hän oli todellakin, olivat rukoilleet 10 vuotta Suomen miesten ja isien ja poikien puolesta. Toivotan Taivas TV7 katsojille Jumalan siunaamaa alkanutta uutta vuotta 2023. Ja nyt jäämme kuuntelemaan presidentti Kyösti Kallion rukouksen Christopher Strängin säveltämänä ja tulkitsemana. Siksi kerskaamme sinun voitostasi, pahuuden henkivaltoja vastaan, joiden vaikutukset ovat joka päivä sanoin ja kuvin julkisuudessa nähtävissä. Ylistämme nimeäsi niiden ylitse. Tähän me uskomme, sillä sinä voit varjella ihmiset saatanalliselta eksitykseltä. Herra, Pyhän henkesi kautta ryhtymään elämässämme taistelun syntiä vastaan ja olemaan kestäviä loppuun asti. Tee meidät kansamme keskellä merkiksi
sun vapahtavasta armostasi. Täytä meidät niin sinun rakkaudellasi, että tulemme kuulihaisiksi käskyllesi. Rakkautesi olkoon meissä se voima, joka voittaa pimeyden vallat kansassamme. Oi Jeesus, rakkautesi olkoon meissä se voima, joka voittaa pimeyden vallat kansassamme. Herra Jeesus Kristus, häke voimme sun kauttasi, siihen me uskomme. Herra, armahda meitä. Amen. Amen. Se voima, joka voittaa pimeyden vallat kansassamme. Oi Jeesus, rakkautesi olkoon meissä se voima, joka voittaa pimeyden vallat kansassamme.